Matti ja Tiina treffeillä kahvilassa. Tervetuloa kuuntelemaan Simple Finnish Stories-kanavaa. Tänään me kuuntelemme hitaan suomenkielisen keskustelun. On toukokuun alku. Vappu on ohi ja Matti on hieman väsynyt, mutta onnellinen. Hän on sopinut treffit Tiinan kanssa. Matti ja Tiina ovat käyneet muutamilla treffeillä jo aiemmin, ja heillä on aina todella hauskaa yhdessä. He ovat päättäneet tavata pienessä kotoisassa kahvilassa Helsingin Kalliossa. Matti on ollut viime aikoina hieman stressaantunut uudessa työssään, joten kuppi kuumaa kahvia ja Tiinan seura on juuri sitä, mitä hän tarvitsee. Tämä video on jaettu 5 lukuun. Ota mukava asento, kuuntele rauhassa ja nauti tarinasta. Aloitetaan. Luku 1. Tilaus kahvilassa. Matti avaa kahvilan oven Tiinalle. Kahvilassa tuoksuu tuoreelta kahvilta ja vastapaistetuilta leivonnaisilta. Matti ja Tiina hymyilevät toisilleen ja kävelevät kahvilan tiskille. Hei, mitä saisi olla? Hei, minulle 1 vihreä tee ja pala mustikkapiirakkaa, kiitos. Selvä juttu. Tuleeko muuta? Ei muuta, kiitos. Matti, mitä sinä otat? Minä ottaisin 1 cappuccinon. Ja sitten tuollaisen lohileivän. Tuleeko cappuccino kauramaidolla vai tavallisella maidolla? Laita kauramaidolla, kiitos. Täällä vai mukaan? Me syömme täällä. Onko sulla meidän kanta-asiakasappia tai leimakorttia? Ei ole, enkä tarvitse, kiitos. Laita kaikki samaan. Selvä. Se tekee yhteensä 17 €. Voit laittaa kortin lukijaan. Kiitos Matti, tosi kohteliasta. Luku 2. Vapun muistelua. Onpa täällä mukavan rauhallista. Onpa ihana nähdä taas, Matti. Miten olet palautunut vapusta? Anteeksi, mitä palautua tarkoittaa? Tarkoitatko, että olenko levännyt? Juuri niin. Palautua tarkoittaa sitä, että ihminen lepää ja saa energiansa takaisin rankan asian jälkeen. Aivan. Olen palautunut ihan hyvin. Mutta minun on pakko sanoa, että minun vappuni oli todella hyytävä kokemus. Minä olin minun naapureideni Tepon ja Annan kanssa piknikillä kaivopuistossa. Voi ei! Siellähän satoi räntää. Olitteko te todella ulkona koko päivän? Kyllä, se oli todellinen selviytymistaistelu. Me istuimme viltin alla räntäsateessa
ja söimme munkkeja. Teppo sanoi, että se on suomalaista sisua. Teppo on oikeassa. Mutta olen onnellinen, että nyt toukokuussa aurinko vihdoin paistaa. Minun ei tarvitse enää käyttää paksua talvitakkia. Samaa mieltä. Kesä on selvästi tulossa. Luku 3. Uusi työ ja stressi. Mutta Matti, sinä näytät hieman väsyneeltä tänään. Onko kaikki hyvin? Kaikki hyvin. Älä murehdi. Olen vain tehnyt todella paljon töitä viime aikoina. Aivan. Sinähän aloitit maaliskuussa siinä uudessa työpaikassa. Sinä olet nyt varaston tiimin vetäjä, eikö niin? Miten se on sujunut? Se on sujunut ihan hyvin, mutta se on todella erilaista kuin vanha työni. Henkilöstöpäällikkö sanoi, että olen loistava johtaja, mutta Suomessa on sellainen sanonta, että vastuu painaa. Se on hyvin tuttu sanonta. Se tarkoittaa, että vastuu tuntuu raskaalta harteilla. Juuri niin. Ennen minä vain ajoin trukkia logistiikkakeskuksessa. Nyt minun täytyy istua palavereissa monta tuntia päivässä. Palaverit voivat olla todella raskaita. Suomessa puhutaan usein paljon kokouksissa, mutta päätösten tekeminen kestää kauan. Kyllä. Ja minun pomoni on todella vaativa. Hän haluaa, että kaikki toimii täydellisesti heti alusta alkaen. Minun täytyy nyt suunnitella muiden työvuoroja ja ratkaista ongelmia. Se on aika stressaavaa. Luku 4. Uusi harrastus. Kuulostaa siltä, että tarvitset ehdottomasti vastapainoa työlle. Mitä sinä teet vapaa-ajalla, jotta et ajattele töitä? Aloitin keväällä uuden harrastuksen. Minä pelaan nykyään jalkapalloa. Oikeasti? Vau, sepä kivaa. Pelaatko jossain ammattilaisjoukkueessa? En todellakaan. Se on vain sellainen harrastejoukkue. Naapurini Teppo pakotti minut mukaan. Hän sanoi, että minä tarvitsen liikuntaa. Jalkapallo on varmasti loistava tapa nollata aivot. Nollata aivot? Tarkoitatko, että en ajattele yhtään mitään? Juuri niin. Aivot menevät nollaan, silloin unohtaa stressin ja työn. Se on totta. Kun minä juoksen kentällä pallon perässä, minä en voi ajatella työpaikan ongelmia. Jos minä ajattelen töitä, minä kompastun palloon ja kaadun. Minun on pakko olla läsnä hetkessä. Ehkä minun täytyy tulla joskus katsomaan sinun peliäsi. Se olisi todella hauskaa, mutta minä varoitan sinua. Me emme ole kovin hyviä. Luku 5. Kesäloma ja juhannus. Onpa hyvää kahvia. Ja ai että.
että lohileipä on todella hyvä. Mutta hei Tiina, kesä on aivan pian täällä. Mitä suunnitelmia sinulla on kesäksi? Minä aloitan kesäloman vasta heinäkuussa. Aion matkustaa junalla ympäri Suomea. Haluan nähdä järvimaisemia Itä-Suomessa. Entä sinä, Matti? Menetkö sinä käymään kotimaassasi? En mene tänä kesänä. Minun perheeni tulee myöhemmin syksyllä käymään täällä Suomessa. Joten minä vietän kesän täällä. Odotan erityisesti juhannusta. Juhannus on minun lempijuhlani. Missä sinä vietät juhannusta tänä vuonna? Minä vuokrasin pienen mökin järven rannalta. Minä haluan vain istua laiturilla, lämmittää saunaa, grillata makkaraa ja ladata akkuja. Ladata akkuja on täydellinen suunnitelma. Mutta muista, että siellä on varmasti paljon hyttysiä. Minä olen varautunut. Olen ostanut jo 3 pulloa hyttyskarkotetta. Minä en anna hyttysten pilata minun mökkilomaani. Hei, ehkä sinäkin haluaisit tulla joskus käymään mökilläni. Se kuulostaa todella mukavalta, Matti. Minä tulen mielelläni. Hienoa, mutta syödään nyt nämä herkut loppuun ennen kuin juomat jäähtyvät. Näin päättyy Matin ja Tiinan mukava treffikeskustelu kahvilassa. Toivottavasti video auttoi sinua oppimaan uusia arkisia sanoja. Mikä on sinun paras tapasi nollata aivot ja unohtaa stressi? Kerro se kommenteissa. Kiitos, että kuuntelit. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!